kelpo noin järjet pelit. Sä luulet, tuleeko se? Kyllä kai. Peili mahtuu just. Mitä, kun täällä vielä tiehaarojakin? No, tässä pääsis kääntymään. Niin pääsis. Suosittelen. Niinkö? Joo, kyllä. Ehdottomasti. No, tästä on pieni peruuttaminen. Pitäisikö tiedustella? Mitä vähän vielä helpompi peruuttaa. Vieläkin suosittelen. Tattaraa. Tässä on tämä lopu. Ei voi olla. Ottaa kiinni polvesta. Meneekö tämä vähän oudosti? Menee ihan väärään suuntaan. Tsadaa! Ihan väärään suuntaan. Joo, tämä menee kyllä. Tää voisi olla tuo. Tää on oikea polku, mutta tietysti se on vaatimaton. Ota nyt kuule pakki. Missä on lähin maatalo? Ota nyt pakki kuule. Helpompi ajaa eteenpäin. Sitten pitää toiseen pitää ulos, jos on pakittamaan ja neuvomaan. Siinä on korkea tuossa keskellä. Menee justiin keskeltä. Just keskeltä menee. Tässä pääset kääntyä. Suosittelen aina vaan kääntymistä. Tässä pääsi kääntymään. Joo. Toisaalta täällä tiesin kun paranee. Ei taida paljon parantua. No, taitaa alkaa muistuttaa autostraadaa. Ainakin hetken matka. Täällä on tietysti semmonen oja, josta ei pääse. Se olisi kiusatteko semmosia ne laittaa. Ja taas vähän puolia kolisee. Kaikki sun kanssa joutuu tai pääsee. Kuinka tämä nyt ottaa? Takan se äänenkin tonne videolle. No. Kaunista ruohuttamista ties. On joo. Onneksi on taas saha mukaan. No tuo et kaipaa sahaa. Siinä on iso kiivi. Ei olekaan. Aha, peili. Ai se. Johtaa tuolla lailla. Sitten toinenkin vetää sisään. Siinä painuu syvä, ota tänne päin. Se meinattaa oikeita suuntaa vai? No, puska läpi.
Tässä olisi kuule alle 100 metriä, niin vois ehkä parantua. 50. Saattaa parantua 80 metrin kuluttua, jos ei ole ojaa välissä. Katsotaan tulee paremmin. Niin tuossa meneekö toista Joka menee suoraan. toista korkeuskäyrää? Eikä sillä peltoa tuu vasta. Tässä on melkein niinku pikataiva. Siinä pellon kohdassa voi olla, riippuen miten aajus se on, että onko siinä enää ajoväylä. Niin onko ne kääntämismahdollisuutta? Täällä pääsee kyllä kääntyä. Tässä pääsee kääntyä. Mutta läpi ei pääse. Kun tuossa on tie suoraan edessä. Oo, niin on. Tästä vaan pääsi, jos pelto alkaa sitten Eihän siinä ole ojaa tuossa välissä. Onko? Ei voi, kun tää on tämmönen mahtiristeys. Mahtiristeys. No niin, nyt tultiin sitten moottoripaanalle. Kyllä Seppo osaa.